Jaa, moro. Moro. Sulla on talo palaa. Joo, sepä mähti tulleen tossa. Miten se palaa? No siinä kato voita olen kirnuamassa tässä, kato kun perhejuhlat huomenna ja niin voita kato semmoilla käsivehkellä, kato kirnusin. Joo. Yritin kyllä naapurin taalta kato hakia semmoista, kun sillä on kato elektroluksinen semmonen sähkövatkava ja sitä lainannut ja se, että meidän kotiin vatkaamaan, niin aina aina sanoo, kun minä meiltä jotakin kysyin, että me kotiin vatkaamaan. Joo. Minä menin sitten kato ja minä pyöritin sitä niin lujia, se hakkas sen tuleen kato tänne seiniin siitä kato. Niin lujaa kato painoa ja vatkasin. On sitä kyllä vauhdilla vatkattu. Joo, kyllä se aika vauhdilla mä vatkasin kyllä sen. Miten kävikö palokunta sammuttaa tätä vai miten se on? Ei, mä katon itse käsillä, katon näin tamppasin täältä. Wow. Taina nää yritti jotakin riepuja tuotta, katon niillä, mutta nehän pystyy tolleen heti ja sehän Taina lähti lääkäriin, ja se sai sydän kohtaa, koska se näki, että Rikulla on taas touhut päällä. No jäikö sulla mitään palovammoja käsiin? Häh? Jäikö sulla palovammoja käsiin?